Mä en täsmälleen muista sitä tunnetta, mikä oli silloin 15 vuotta sitten lavalle mennessä, mutta mun täytyy sanoa, että mä oon jännittänyt tätä keikkaa enemmän kuin normaalia keikkaa esiintymistä missään. Ehkä just sen takia, että nyt tulee vanhoja oppilaita, meidän sen aikaisia frendejä ja perheet ja näin poispäin. Ja mä luulen, että silloin on ollut että se keikka, se 5 biisiä, mitä me soitettiin ekalla keikalla, se on mennyt ohi ikään kuin, niin kuin hetkessä, että niin kuin meidän normaalillakin keikalla, jos hyvä keikka sattuu olemaan, niin 1,5 tunnin setti tuntuu niin kuin 10 minsalta. Se jotenkin se ajantaju häviää siinä ja se adrenaliini jyllää niin voimakkaasti, että se vie mennessään järjen.